Tervetuloa Lentävään lehmään Hakaniemen kauppahalliin maistelemaan Vacherin Fribourgeoista. Kokkausominaisuudet on aivan toista luokkaa kuin oikeastaan missään muussa alfijuustossa. Ja se on hyvä sellaisenaankin. Fribourgin Vacherinin sulamispiste on alempi. Se sopii ihan älyttömän hyvin kaikkiin sooseihin, gratiineihin, fondyyhyn. Vaikka Fribourgin Vacherin on aika tuoksuva ja aika hurjan näköinen, niin se loppujen lopuksi on melko pehmeämakuinen.